Nyt ollaan matkalla Lohjanjärven ympäripyöräilytapahtumaan. Mä oon menossa tutun tyypin kanssa suorittamaan sen gravel-osion 79 kilometriä. Lohelle saavuttaja Putte säätää vielä pyörää. Me ollaan selkeästi niin kuin varustauduttu tähän useamman päivän reissulla. Mullakin on niin kuin monta eri pussukkaa mukana ja kaikki muut lähtee ehkä yhdellä juomapullolla ja hyvin kevyellä varustuksella. Mutta me ollaan varauduttu kaikkeen ihan sääolojensta lähtien. Niin. Eikö se Komootti sulle kertonut, että... Niin, ehdotti. Mitä se ehdotti? Että oletko ajatellut, että olisi 2-3 päivän reissu, niin ihmiset yleensä tekee. Mä oon täällä ihan tapahtuman tuntua. Katsotaan, koska ollaan perin. Molemmat oli sitä mieltä, että me ollaan lähdetty nauttimaan. Ja kunhan ei vedä itsensä liian tukkoon, niin sitten me ehkä selvitään tästä. Nimenomaan niin, että se huominen aamukaan ei ole kärsimys kuin herää. Niin, ja sitten se, että jos on jalat kerran menee täällä niin kuin loppumatkalla tukkoon, niin siitä ei tule mitään. Meidän kunnolla niin me ei enää palaudeta siitä. Se on sitten siinä. Vauhtikin on pysynyt ihan hyvänä. Kyllä. Tai siis oikeastaan se on pysynyt pelottavan hyvänä. Kyllä se vielä kostautuu. Onko vähän kattoo kuoppia välillä. Graveli-renkaat tulee ainakin testiin. Laitoin meinaa itse keväällä tubelekset näin. Eikä varmasti ole markkinoiden paras litku. Meillä on munkkikahvi! Kuolepa. Joo. Todistusaineista, että molemmat on paikalla täällä. Niin, no niin, joo. Ja yhtenä kappale. Onhan tää mukavata. Reisiä hapottaa. Muuten on ok. Ja nyt vähän helpottunut. Tässä oli aika paha paikka, kun ei voinut pysähtyä yhtään liikettä. Heti alkoi kramppaamaan. Kyllä kropassa rupeaa jo tuntumaan, että ei tää nyt ihan helpolla täältä irtoa. Saatiin me sen järvikin näkyviin.
ole paljon enää. 79 kilometriä, niin varmaan se on joillekin helppoa, mutta meille se ei ole normaalia kilometrejä. Jos ajattelee, että ehtii semmoisen tunnin lenkin pari kertaa viikon aikana heittää ja ehkä viikonloppuna pidemmän, niin kyllä siinä ei välttämättä ole semmoista tottumusta tämmöiseen matkaan. Maalissa. Vaikka ei usko. Ei, tommonen kassa saa. Saavutus.